On. Tää on lemppari. No mä laitoin nyt tän pyörimään tän projektoriin. Tää on älä vielä, mä käyn tossa nopein. Aha, no tuo on mulle yksi. Okei, okay. No nyt pyörii. No niin, okei, okay, joo. Mm. No niin, siinä ollaan pelaamassa. No niin, näkyy. Se on sitten viime kesänä vissiin. No joo, toi. No, tää on tää mun kalastusreissu, mä olin hauen tolloin, joo. 5 kiloa paino. Pitäisikö vaihtaa musiikki? Paino. Tää on muuten ihan hyvä kuva. Aha, tää on tää vauhtiruutu, tää on viime vuoden videosta. No niin, joo. Ja mikäs, no nyt on kuva mennyt väärinpäin. Joo, no mä käyn. No, on... no siinä, mikäs kurkkiikaan sieltä? Se on kontiopa. Kontio. Se on musti. Musti leikkii pallon kanssa. Pallolla saa. Mitäs ihmeen landepaukkuja tossa? Mä en. Siinä, oho. Jopa. No sitten. Kato, mikä jätkä siinä jammailla. Mikä? Ihme heppu. Iloisella päällä. No siinä lähtee kaverilta juomatalta. Pitäis pikkusen olla tarkempana, kun tuolla istuu ulkomailla. Joo. Hei, tarkennas vähän sitä kuvaa. No joo, mennä. Aha, nyt näkyy, joo. Judo. Ja kohta muuten läpi. Mitäs muuta? No, jos musta kerrotaan vielä yhden kaputsuun. Tossa, ole hyvä. Kiitti. No, kerro, mitäs sulle kuuluu? No, kyllä täytyy sanoa, että ihan hyvää kuuluu. Että asutaan Helenan kanssa tossa ihan vieressä vuokralla ja mä oon nyt kaupungilla ollut töissä. No, mitäs sulle itsellesi? No, mä voin autoa just. Ai joo. Ja mä rakennettiin Espooseen oman kotitalo ja aha. Siellä asustellaan nykyisin Marjan kanssa. Joo, joo. Nokialla edelleen on töissä. Nokialla? Joo. Mitä seuraavasta mulle? Just. No, mistä sä oot tulossa? No, mä olin tossa lasten vanhempain illassa. Tossa koululla. Joo. Ja nyt mä olin, oli tarkoitus mennä R-kioskille laittamaan lotto. Just. No, mä olin tossa sellaisella kurssilla äsken. Ai, millaisella? Sellaisella vapaudu stressistä liikunnan avulla kurssi. Ai joo. Tosi hyvä kurssi. Mä koko syksyn käynyt tässä nyt ja mä oon ihan uusi ihminen. Ai, missä se on? Se on tosi aikuisopistolla. Siinä uimahallin vieressä? Joo, ihan siinä. Ja mä oon käynyt nimittäin uimassa sen aina silloin tälleen. Tosi hyviä juttuja. Joo. No mutta hei, mehän voitais huomenna viettää sellainen reippailupäivä. Lähetään vähän tuonne liikkumaan. Mä voin opastaa sua. No, kaikki kivo juttuja. Eikään. Mulla on pianotunnit huomenna. Mut siis mähän voin siirtää niitä, ettei siinä mitään. Huomenna käy loistavasti. Ai, hei, mun pitää mennä. Ettei älä kerkeä mennä kiinni. No niin. Mut huomenna. Hei, nähdään huomenna. Joo. Ellei se oo keksitollut. Sunshine reggae. Let the good vibes.
Ja siinä oli kaikki jousiammunnasta. Sitten illan pääaiheen pariin, eli Finnish Judo Openiin. Finnish Judo Openissa oli tänä vuonna todella monta kilpailijaa. Heitä saapui ympäri maailmaa, myös Tampereelta. Giorgio Siratse ei tällä kertaa päässyt osallistumaan lievän kuumeilun takia. Näin. Ja nyt näyttää siltä, että meillä on tässä top 5 heitot aivan kohdallaan. Eli katsotaanpas vähän niitä. Täytyy sanoa, että tuli nolla kaverilla ainakin lentolupakirja uusittu. Taatusti, tuli multa. Taatusti. Ja varmaan laula siinä matkalla, että mä olen lentäjän poika. Ei ole mitään yliäänekkeet katsojia ollut. No ei oo, että vois vähän enemmän tuolla äänellä. Ja ikävä kyllä näissäkään kisoissa ei vältytty doping-tapauksilta. Vauhtiruutu sai Espanjan joukkueen huoltajan itse teosta kiinni. Cómeme, chupa, mi vela. Chingado. Méate el tu mismo. Vete a chingarte. Vete al infierno. Cállate el pinche hocico. Chinga tu madre. Besa mi culo. Vete a la chingada. Come mierda y muérete. Vete rippuna kuono, oli poro nimeltään. Ollut ei loiste huono, Petterin mennenämpään. Haukkuivat toiset illoin, maja kaksi pilkaten. Tuosta vain saikin silloin joulupukki aatteen. Aattoilta pitkä on, taivaan valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti pulkkapukin kiskoen johtaa sen riemuisasti luokse lasten kilttien. Iloinen päivä oli vietetty ja oli aika palata takaisin arkeen. Hannu myi Espoon talonsa ja muutti perheineen Turkuun. Hän osti uuden kännykän ja jatkoi töitään Nokialla. Seppo taas osti uudet lenkkarit ja jatkoi pennin venyttämistä kaupungin duunissa. Seppo ei koskaan voittanut lotossa.